Siika on sisä- ja rannikkovesissämme elävä lohikalojen lahkoon kuuluva kala. Siika on monimuotoinen kala, sillä samassa järvessä voi elää ravinnon käytöltään, kasvunopeudeltaan ja kutukäyttäytymiseltään erilaisia populaatioita. Suomessa on erotettu 5 tai 6 pääasiallista siikamuotoa. Pohjasiika, karisiika, vaellussiika, järvisiika, planktonsiika ja tuppisiika. Nykykäsityksen mukaan ne kaikki katsotaan saman lajin kuuluviksi, eikä niitä pidetä edes alalajeina. Ulkonäöltään eri muodot muistuttavat toisiaan ja erot ovat pieniä. Erottelussa käytetään perustana etumaisten kiduskaarien siivilähampaiden lukumäärää. Siialla on hopeaväriset kyljet ja harmaat tai lähes mustat evät. Siialla on lohikaloille ominaisen tapaan rasvaevä pyrstön ja selkäevän välissä. Siian pää ja suu ovat ruumiin kokoon nähden melko pienet. Pieni siika muistuttaa ulkonäöltään siikojen sukuun kuuluvaa muikkua. Selkein tuntomerkki on suu. Siialla yläleuka on kuonomainen ja sen alaleukaa pidempi. Muikulla taas alaleuka on pidempi ja suu aukeaa yläviistoon. Siika on merialueella erittäin suosittu avovesikauden avaava pohjaongintakala. Siian suomenennätys on muutaman 10 grammaa yli 7 kilon. Pääosa saalissijoista on kuitenkin enintään kilon painoisia. 2 kilon siika on iso kala, kuten yhdestä Suomen suosituimmasta videomeemistä tiedämme. Muikku on 5–20 senttimetriä pitkä lohikala, joka elää parvina järvissä ja Itämeren vähäsuolaisissa osissa, kuten Perämerellä, Kokemäenjoen suistossa ja Loviisan itäpuolisella Suomenlahdella. Muikku on muodoltaan sukkulamainen. Se on kyljiltään kirkkaan hopeinen ja selkä on sinertävän musta. Muikku kuuluu lohikalojen lahkoon ja lohien heimoon, ja sillä on lohikalojen tapaan rasvaevä. Muikun muut evät ovat vaalean läpikuultavia, mutta jyrkän veen muotoinen pyrstö voi olla melko tumma. Muikun kuono on terävän kiilan muotoinen. Sen suu aukeaa ylöspäin ja silmä on pään kokoon nähden melko suuri. Muikun pituus on tavallisesti 5–20 senttiä ja paino noin 10–70 grammaan. Inarinjärvestä saatu suomenennätys muikku painoi peräti 634 grammaa. Pienimmillään muikut ovat noin 5-senttisiä, niin sanottuja neulamuikkuja. Muikku on Suomen sisävesien ammattikalastajien tärkein saaliskala. Silakka on Itämeressä elävä parvikala ja sillin alalaji. Se on pienempi ja vähärasvaisempi kuin silli, vaikka biologisesti ne ovat samaa lajia. Silakka on pitkulainen ja littana kala. Sillä on hyvin kirkkaanhapeiset suomut, jotka irtoavat helposti kalaa käsiteltäessä. Selkäväri vaihtelee sinertävän ja vihreän sävystä joskus ruskehtavaan ja mustaan. Silakan evät ovat lähes värittömät, tummaa pyrstöä lukunottamatta. Selkäevä on lyhyt ja sijaitsee vatsaevien tasalla. Silakalla on melko iso silmä ja kalan kokoon nähden suhteellisen suuret yläleukapielet. Silakka on pääasiassa kevätkutuinen kala ja se kutee touko-kesäkuussa. Muutama prosentti koko silakkakannasta on kuitenkin syyskutuista, joten osa kutee myöhäänkin syksyllä. Silakka on tavallisesti 14–18 senttimetriä pitkä, joskus jopa yli 30 senttinen. Normaalikokoinen silakka painaa 30–100 grammaan. Silakan suomenennätys on 726 grammaa. Silakka on suosittu litkauskala ja sen lisäksi se on tärkein ammattikalastuksen kohde. Salakka, joka ennen tunnettiin nimellä tiura ja nykyisin yhä useammin nimellä salkki, on lähes kaikille tuttu rantojen pieni, yleensä 5–15 senttiä pitkä parvikala. Salakka on kirkaskylkinen, vihertävä selkäinen, pitkulainen kala, joka on ollut kautta vuosikymmenten suosittu syöttikala. Salakan pienet ja hopeiset suomut irtoavat helpommin kuin muiden särkikalojen suomut. Sen rinta- ja vatsaevät, pitkähkö peräevä ja lyhyt, melko takana sijaitseva selkäevä ovat läpikuultavan harmaita. Pyrstön tyvi on vihertävän harmaa ja yleensä tummenee kärkiä kohti. Salakan silmä on vaalea ja melko väritön. Suu aukeaa vähän yläviistoon. Pieni salakka yleensä tunnistetaan helposti, mutta suurempana sen voi sotkea esimerkiksi muikkuun. Salakalta puuttuu kuitenkin lohikaloille kuuluva rasvaevä. Kuore eli norssi elää Suomessa sekä merialueella että järvissä
ja se on monien petokalojen tärkeimpiä saaliskaloja. Samasta syystä se on suosittu täkykala. Kuori on läpikuultava, selästään vaalean ruskehtava, joskus siinä on vihertävää tai sinertävääkin sävyä. Kyljistään kuori on hopeavärinen kala, jonka suomujen rakenne saa kalan näyttämään hopearaidalliselta. Kuori on pitkulainen kala, mutta ei niin littana kuin vaikkapa silakka, vaan läpileikkaukseltaan selvästi pyöreämpi. Kuoreen evät lyhyttä ja korkeaa selkäevää ja veenmallista pyrstöä myöden ovat lähes värittömät. Kuorella on lohikalojen tapaan rasvaevä selkäpuolella lähellä pyrstöä. Kuoreen erottaa myös suusta ja tuoksusta. Terävähampainen suu on kokoon nähden suuri ja kala tuoksuu tuoreelta kurkulta. Kuore on tavallisesti 7–20 cm pitkä ja painaa 10–100 grammaan. Suomen ennätys kuore painoi 260 grammaa. Tässä vielä muutamia muistisääntöjä, miten helpoimmin sotkettavat lajit erottaa toisistaan. Rasvaevällisiä kaloja ovat kuore, muikku ja siika. Kuore on ruskehtavan hopea, sillä on selkeät hampaat ja tuoksu on kurkkumainen. Muikku on hopeakylkinen ja tumma selkäinen ja sen hampaaton suu aukeaa ylöspäin. Pieni siika on väriltään kuten muikku, mutta suu on kuonomainen, eli yläleuka on pidempi ja suu aukeaa alaviistoon. Rasvaevättömiä kaloja ovat esimerkiksi salakka ja silakka. Salakka on hopeakylkinen, vihertävä selkäinen ja sen suu aukeaa yläviistoon. Silakka taas on litteä, hopeakylkinen ja sinivihreä selkäinen kala, jonka suupielissä on kovat rustot.